Meillä S-Market Kaakkurissa hävikki on vähentynyt 27% vuoden 2020 aikana vuoteen 2019 verrattuna. Meillä marketeissa hävikkiä vähennetään monillakin keinoilla. Ja yksi niistä on tilausjärjestelmät, että meidän tilaukset onnistuu ja menee oikeille paikoille. Tietenkin saldojen tarkastaminen, että meillä on oikeat saldot, että meillä ei tule liikaa sitä tavaraa. Asiakkailta ja omistajilta me olemme saaneet todella positiivista palautetta näistä punalaputetuista tuotteista. Eli kaupan viimeisinä aukiolotunteina saa näistä miinus 30 tuotteista sen miinus 60% alennuksen. Mun mielestä tämmöinen hävikkiruuan ostaminen, siis sehän on helppo tapa tehdä hyvää sekä luonnolle että omalle lompakolle. Lisäksi se mun mielestä helpottaa aika paljon siis omaa arkeekin, että ainakin meillä on pakastin ollut kovalla käytöllä. Että mä huomaan, että kaikkia niin lihatuotteita ja leipätuotteita ja tällaisia, niin tähän pystyy sitten pakastaa. Mä oon kokeillut sitä rescue-palvelua ja no nyt kävin sitten aika vasta ostaa tuosta Makiasta esimerkiksi pullat mukaan retkelle sen rescue-apin kautta. Kun muistaa sitä bonuskorttiakin käyttää, niin mä saan siitä vielä sitten ne bonuksetkin. Mun tehtävänä täällä yksikössä sitten kiertää ja opastaa esimiehiä, antaa konkreettisia neuvoja henkilökunnalle esimiehelle, että miten sitä voitaisiin parantaa sitä hävikinhallintaa ja kirjaamista. Konkreettisena tekona voidaan sanoa rescuen käyttö. Viime vuonna pelastettiin 6500 annosta. Sitten kahviloissa on alettu pitämään ilta-aleja. Kun on näitä hävikkimääriä jouduttu seuraamaan, niin siellä jouduttu tekemään konkreettisia tekoja ja reseptimuutoksia esimerkiksi buffeepöydissä. Et seurataan tietenkin sitä asiakashävikkiä myös. Pienilläkin teolla on merkitystä, kun me kaikki yhdessä sitoudutaan. Ja sitä kautta me rakennetaan parempaa tulevaisuutta koko Pohjois-Suomelle.